En koskaan muuta mä halunnutkaan, kuin saada ystävät nauramaan. Vaan onko erhettä? Ei Pinkie Pie osaa juhlaa järjestää. Mä yritän jaloillein taas, nyt muuta kokeilla vois. Kai joskus viel onnistaa, mä yritän enemmän kuin järjestää juhlia vaan. Jo bilekanunan vein piiloon, ilmapallotkin tyhjensin. Kun kuplat on pois, nyt mihin ryhtyisin? Mä niin. Ai, tämän minä muistan. Ensimmäinen juhlani. Koko perhe oli siellä. Ja tuo oli Twilightin tervetuliaisjuhla. Sitähän ei osannut odottaa. Voi tuota Gamia, niin innoissaan synttereistään. Shining Armor ja Cadence, todella upeat häät, varsinkin kun huolehdin musiikkipuolesta. Ai miten he juhlivatkaan, miten paljon.